Ja moikka taas. Otetaan Terosdraftia tähän näin ja mä itse asiassa nauhoitan tän saman tien. Mä nauhoitan tän tuohon äskeisen draftin perään, jos ootte kattonut mun edellisen, niin jäi sen verran aikaa, niin mä ajattelin ottaa sitten saman tien toisen nauhoituksen. Täällä on sitten mustia kortteja tarjolla. Ja kyllähän toi Heroes Downfall on varmaan se pikki tässä. Keepsake Gorgoni on tietenkin hyvä. Antaa 2-for-1 sitten jossain vaiheessa, mutta se tietenkin vaatii aika paljon manaa ja aikaa, että sen saa toteutettua, kun taas tää on tämmönen. Tää on strictly better kuin murder itse asiassa. Eli on tietenkin hyvä kortti. Destroy target creature. No questions asked, niin sanotusti. Täältä voi itse asiassa ihan kaiken mukaan Farrakis Curen tai Sip of Hemlockin pitäisi kiertää. Ellei tässä sitten ihan hullusti ole muston draftaajia. Ja sitten mustalla voisi pysyä pikkaamalla Belfulla Eidolonin tai sitten voisi ottaa aavistuksen verran paremman 2-dropin Voyagin Satyrin. Battlewise Hoplightien ei tietenkään voi poimia tämän tupla mustan kanssa. Mä yritän tällä pysyttäytyä. Se on jompikumpi näistä, mutta ehkä mä voisin nyt sitten värejä pitää auki vielä ja ottaa tänne Eidolonin. Ja sitten meillä on Farrakis Cure, Felhide Minotaur ja Returned Phalanx. Tää on lähinnä vaan, jos UB-ta draftailee. Minä nyt otan tämän Curen tästä näin, ja tässä nyt on vielä pikkuinen optio, vaikka Monoblackiäkin yrittää sitten ottaa. Varsinkin jos saa vaikka Grey Merchantteja pikattua. Tosin niitä ei yleensä kauhean myöhään enää tuu. Joo, mä otan tuon Curen tosta noin. Ja sitten on jo aika siirtyä eri väreille. Mä en ota Scourge Markia tästä, kun tässä bussissa on Nessian Asp, erittäin hyvä vihreä lappu, niin otetaan se sitten. No niin, ja sitten on bussi, jossa ei ole yhtään mustaa eikä vihreitä korttia. Ja tässä on nyt sitten sinisen mä tietenkin tästä pikkaan jompikumpi näistä lentureista. Ja ehkä mä tämän Horizon Scholarin otan, maksaa yhden enemmän, mutta on se yksi poveri enemmän ja skraijaa saman tien 2 sen sijaan, että skraijaa vaan spelleistä. Ja tässä nyt sitten varmaan saataas siirtää vihreälle, eli Silk Monsteri ei ole niin korkean prioritetin kortti, että mä mieluummin nyt, kun mulla on yksi hyvä vihreä ja yksi hyvä sininen tässä näin, niin otan tämän paremman vihreän tästä mustan kaveriksi. Musta itse asiassa on nyt vähän kuihtunut, että on mahdollista jopa siirtää mustata kokonaan pois, mutta se nähdään sitten näiden seuraavien piikkien aikana, että miten käy. Tässä olisi nyt sitten Wavecrash Triton, tai sitten no, Stoneshock Giant ei ole ehkä ihan niin hyvä kortti, että mä lähtisin eri väristä pikkaamaan. Otetaan tää Tritoni tästä ja katsotaan. Tästähän voi ihan hyvin tulla vaikka UG-pakkakin vielä. Ja sitten ei nyt oikein osu meikäläisen väreille tästä nyt nämä. Lost in a Labyrinth on niinku periaatteessa ihan niipin napin pelattava kortti kyllä, mutta ehkä mä otan tästä Team Augurin tästä näin, jos mä nyt vielä tai punaistakin nyt jonkun verran tullut, niin jos tää nyt sitten siirtyy punaiselle, niin kyllä tätä URssä pelaa. Tässä nyt on ihan hyvä toi. On tää nyt mun mielestä parempi kortti kuin Inspiration kuitenkin. Näistä sitten Antti Hunter, Spark Jolt, Death Bellow Rider. No musta on ollut niin huonosti auki, että mä en usko, että mutta tää kannattaa poimia. Otetaan toi Spark Jolt. Ja täältä sitten Mnemonic Wall, Spellheart, Chimera. Jaha, jompikumpi niistä. Molemmat tykkää, että on spellejä tai instantteja kautta sorceryitä gravella. Ja ehkä tää on tää seinä vähän parempi kortti kuitenkin. No nyt mä sitten varmaan otan tästä Lost in a Labyrinthin mieluummin kuin tän Guardiansin.
Ja täältä sitten toinen Sparki otti varmaan mieluummin kuin March of the Returned. No Annuli Sidelle. Eli aika lailla nyt on mustan kohtalo on siitä kiinni, että kuinka paljon se on kakkospussissa auki mun suuntaan ja kuinka hyviä siellä sitten on. Kuinka hyviä mustia kortteja siellä on avattu, että saanko mä pikattua tästä. Mun pitäisi varmaan joku tyyli ainakin ehkä 5 tai 6 hyvää mustaa korttia pikata, että mä sitten voin sitä mustaa draftata, koska kolmospussissa oletettavasti sitä ei kovin kauan sitten saa niitä mustia kortteja ennen kuin ne kuihtuu sitten pusseista pois. No, Annulle tuosta voi laittaa myös piiloon, mitä ei mainiin laiteta. Kaikki nämä muut on semmoisia kortteja, joita mainissa voi pelata, jos nyt sattuu niitä väriä pelaa. Tässä on tietenkin nyt kaikkea muuta paitsi valkosta, että aika muuta sillissä laatilta vielä tämä drafti näyttää. Ja sitten, no mustalta nyt ei tullut mitään kovin vakuuttavaa. Joten kyllä mä muun värisen kortin tästä poimin. Ja kysymys sitten on siitä, että haluanko mä tätä punaista nyt jatkaa Magmeetil pikkaamalla, joka on selvästi parempi kuin tämä rare. Tämä on käytännössä vain kuemana 5-6 ja sitten ehkä säkällä joku yksi jumani niin voi siellä olla. Tämä ei missään tapauksessa ole parempi kuin tämä Magmeetti. Toinen vaihtoehto on sitten jatkaa tällä vihreällä linjalla. Mä oon tässä 2 hyvää vihreitä korttia, kun taas nämä punaiset on vähän vaatimattomampia. Niin mä voisin ehkä nyt sitten yrittää tuota vihreätä draftata ja ottaa tästä sitten Nessian Courserin. Joo, mä teen niin. Nyt on valkoiselta toi ihan kohtuu hyvä rare, mutta en mä sitä voi poimia. Se on kuitenkin tuplakästerikin vielä kaiken hyvän lisäksi. Jotenka. Ei muuten tässäkään mustaa korttia. Mikäs täällä on paras kortti? Varmaan Coordinated Assault. Se on luultavasti parhaimpia näistä, mutta toisaalta mä en ole yhtään varma, että haluanko mä sitä punaista draftata, koska jos en mä Steam-alkuuden pysty pelaamaan, niin nää Sparkioltit nyt ei todellakaan. Mä oon niin tämmösiä. Ei edes halua yleensä välttämättä main deckiin näitä laittaa, niin nää nyt ei mitenkään mua vedä punaiselle. Että kyllä tää niinku UG:lta näyttäisi eniten, niin mä taidan nyt poimia tästä tän, vaikka tän Nydias Discipline. Mä en tiedä kuinka paljon mä saan tarkentavia vehkeitä, että haluanko mä tätä Warriorsia pelata, niin tää on tämmönen perushyvä. Eikö paitsi, että mä, joo, täällä on vähän parempi nelidroppi vielä, mä en itse asiassa nähnyt tätä ollenkaan. Onneksi mä tajusin tuon ajoissa. Tuohan tuli selkeä pikki. Okei, sitten jos mä nyt UG:lla haluan olla, niin Horizon Chimerahan tästä nyt selvästi pikataan. Jos mä olisin ottanut sen Magmeetin sitä ensimmäisestä päksistä, niin tietenkin nyt sitten olisi Lightning Strikein aika, mutta en nyt näe syytä lähteä sitä poimimaan. Otetaan tää erittäin hyvä lenturi tästä. Ja täältä sitten Vaporkin. Vetää UG:lta. UG:n suuntaan nyt tuntuisi taipuvan ja ainakin se on tähän suuntaan kohta hyvin auki. Tästä sitten Nimbus Naiadi. Pistetään nyt sitten piilon punaiset ja mustat laput. Ja Hunt the Hunter Sidelle vain Nydias Presence auttamaan potentiaalisia splashejä. Plus pikkusen paremman tekee myös tuosta noin. Mä oon tässä kuitenkin jo tämän verran vihreitä kortteja. Tää on niin hyvä side-kortti sitten vihreitä pakkoja vastaan, niin mä taidan kuitenkin tämän mieluummin ottaa. Ja täältä sitten Fate Foretold vai Thassa's Bounty. Mä veikkaan tätä Bountyä, että mä kuitenkin tuun ehkä saamaan vielä yhden, jos mä haluan. Niin mä semmoisen voin pikata. Tää on pikkusen parempi kuin tää halpa. Ja kyllä tietenkin tämän Tritonin kanssa on pientä synergiaakin sitten. Ja täältä nyt sitten, no mulla on jo yksi Mnemonic Wall ja mä en muutenkaan UG:ssa halua niitä pelata edes sitä yhtäkään, niin otetaan tässä tämä Warriorsi. Niin kuin Warriorhan tämä onkin. Mä oon tässä pari bestoa miestä. Fate Foretold ja Lost in a Labyrinth, jota mä saatan pelata. Tosin se on aika huono tämän kanssa, koska sitten tää on niinku vaan 1/4 sitten siinä vuorona, kun tän kästää.
Ja näistä sitten Order of Nilea. Mä en oikein tykkää sitä kortista. Mutta en kyllä Benthic Giantistakaan, varsinkaan vihreä sinisessä pakassa, kun mä saan 6 droppia vähän parempia vaihtoehtoja yleensä vihreältä. Otetaan tämä Order of Nilea, se kuitenkin toimii tämän Warriorin kanssa hyvin ja näiden lentureiden kanssa myös. Täytyy aina muistaa, että nämä counterit ei todellakaan ole merkityksettömiä, niin kuin itse asiassa mun viime draftissa hyvin tuli sitten siinä semipelissä selville. Että siinä se 1-1 ja 2-2 kasvoi sitten 4-5 5-5, kun mulla ei ollut näyttää niihin mitään. Niin ne oli sitten aika isoja tyyppejä, mitä oli vaikeaa enää blokata ja ajoin sitten nopeasti meikäläisen ylitti. Niin jos mä nyt tämmöisen pystyn pelaamaan jollekin Vaporkinille kolmosvuorolla ja sitten vastustajalla ei ole tähän näyttää, niin tästähän tulee sitten oikeasti 5-4 lenturi, mikä on sitten ihan kohtuu voimakas lappu jo. Täältä nyt sitten varmaan otetaan tähän Mnemonic Wall, vaikka en mä näitä kyllä halua pelata. Mieluummin pelaa vaikka tätä Chimera. Mä pistän nää piiloon. Mulla on tässä 15 korttia kuitenkin ja yksi pussi jäljellä, niin periaatteessa 8 nyt luulisi onnistuvan yhden pussin aikana kerätä. No niin. Täällähän on foili mythikki, joka niin kuin on joka tapauksessa olisi mun pikki. Tässä on myös hyvä kortti Nessian Asp. Ja sitten pari pelattavaa Warriors Lesson ja Staunch Hearted Warrior. Mutta itse asiassa tää pakka nyt näyttää siltä, että mua pystyn jopa ton Devotionin saamaan 5 asti, niin pikkaan tänne. Senkin takia. Plus nää nyt tuppaa nää foili mythikit olla jopa muutama tiksu arvoisia, niin se on ihan ok raretuksenkin vuoksi sitten poimia. Sitten River of the Wilds, jos haluaisi lähteä splashhän mustaan, mutta ei ole mitään syytä, koska täällä on, mä tarvitsen tähän 3 slotia vähän vielä jengiä, niin tämä Agent of Horizons, se on oikein hyvä UG:ssä, niin otetaan se siitä. Ja sitten mun vähän tekisi mieli ottaa toi Nylias Disciple ihan vaan sen takia, että saa Devotionia tälle Nylialle, mutta mä oon tässä. Tää on semmonen, mitä mä mielellään oon ensimmäisenä kuttaamassa, että periaatteessa tähän neloslotiin kyllä menee vielä jengiä, mutta toisaalta Nimbus Naido on vaan sen verran parempi nyt tässä näin, että pakko mun tämä on pikata. Ehkä toi Disciple vaikka jolla ihmissäkällä kiertää. Ja nyt on valinta tehtävä, ja kyllä mä siis otan siis tänne Voyagen Saturnin, mä tietenkin haluaisin tämän Voyages Endin. Molemmissa on Voyage-sanaa muuten. No ei liity mihinkään, tuli huomasinpa vaan. Tarvitsen tämän sen takia, että ehdottomasti kiihyä mun pakka haluaa, ja sitten haluaa vihreitä Devotionia, niin otan tämän. Mutta vähän harmittaa, että tuli samassa bussissa, koska mä ehdottomasti kyllä molempia efektejä tarvitsee mun pakkaan. Tämä on pikkusen tärkeämpi nyt tässä vaiheessa. Sitten Griptide, joka nyt sitten toimisi semmoisena jonkinnäköisenä tilapäisenä vastauksena ainakin kreatureja, mutta toisaalta mulla on tässä Nimbus Naiadi myös, joka sitten on vaan ihan, se on ihan poikaa kaikin puolin, niin mä en tiedä, pystynkö mä välttämään sen pikkaamista. Jos tää olisi Voyages Endi, niin mä ottaisin kyllä sen sitten, mutta kunkahan mä nyt tarttisin tänne tota efektiä. Vähän nyt harmittaa, että se on tässä, tässäkin nyt sitten on samassa pussissa tämmönen valinta. Mulla ei yhtään mitään oikeastaan näyttää vastustajan. Otetaan tuo Kryptari nyt, mä tarttin jotain varmaan jonkinnäköisiä efektejä, millä pystyn vastustajan kreatureille edes jotain tekemään. Täällä sitten ei kauheasti ole mitään. Bridge and Hippocamp, ja mä en luultavasti pelaa. Mä voisin tietenkin pelata sitä milloin kuin tätä Chimeraa, jos siltä tuntuu. Mutta Bronze Sable on ehkä viksun pattaa saadille se siltä paralta, että tulee joku todella aggressiivinen pakka sitten vastaan. Tästä otan mieluummin Feral Invocationin kuin mitään näitä sinisiä kortteja. Se antaa myös sitä vihreitä Devotionia, ei pidä unohtaa. Täältä nyt sitten Thassa's Bounty,
Ja no todennäköisemmin mä pelaan sitä kuin toista Lostin Labyrinthia, joten pikataan siitä. Ja täällä on Staunch-Hearted Warrior, jota mä itse asiassa... Mä oon tässä nyt, mä jätin nyt sen kolmannen Nimbus Knightin piikkaamatta, mutta täällä on aika paljon nyt tarkentavia juttuja, niin tää on ihan poikaa plus, en mä nyt kuitenkaan tätä Aquas Forumia pikkais. Joo, täältä sitten sandaalit voi ottaa. En ole ikinä vielä saadennut sisään niitä, mutta ehkä sekin päivä joskus koittaa. Destructive Rivalry. Me otetaan siitä. Flamecast Wheel. Joo, no. Otetaan se, jos sitten on... Jos siellä on vastustajalle joku kreatori, johon ehdottomasti pitää saada joku vastaus, niin on vähän nyt tämmöinen hyvin kankea poisto sitten. Okei, eli mitäs täällä nyt sitten on? Minun tuli kuitenkin lopussa entä playa ihan hyvin vielä. Ehkä minä tuon Kimera jätän nyt pois, ainakin aluksi. Varmaan haluan tätä hedonistajakin pelata ihan vaan, että saa 2 droppia plus devotionia aikaiseksi. Millä tämä kreaturekurva näyttää? No se näyttää kyllä hyvältä. Joo. Onkaan nyt Lost in the Labyrinthia pelata kuitenkin. Voi olla, että mä pelaan sitä. Muita Fate Foretold, Griptide. Ehkä Thassa's Bounty. Feral Invocation, Ordeal of Mylea tulee kyllä. Ja sitten yksi kortti puuttuu, niin kyllä se varmaan on sitten tämä Thassa's Bounty. Monta on tässä Voyagen Satyr ja tämä Akolyte. Ja sitten mulla on kuitenkin 5 droppia vaan yksi, että vaikka mulla on 3-6 droppia, niin mä kuitenkin tämä on kohtuu järkevää keskimääräinen manakossi tässä pakassa, että mä pystyn nyt sitten pelaamaan tätä Thassa's Bountya. Mä en kuitenkaan tiedä, mitä mä sitä haluan mieluummin pelata. Tietenkin Flamecast Wheel voisi periaatteessa laittaa sen sijaan, mutta mä ehkä vaan saadaan ton mieluummin sisään, jos on semmosia kortteja, että minkä tästä on hyvä trade. Joo, en mä usko, että tässä kannattaa hirveästi enemmän mitään ihmetellä. Kyllä tää on tämmönen tää pakka sitten. Ja 10-7 ainakin tuntuisi olevan viksu. Mulla on niin vähän sinisiä kortteja, että mieluummin painottaa tuota vihreitä, vaikka mulla itse asiassa vihreitä tuplakästereitä ei kylläkään ole tuota Goliathia lukuun ottamatta. Mutta silti mä haluan kuitenkin joka pelissä aina foresteja, kun taas ilman Irlandia mä pystyn ehkä mahdollisesti vähän aikaa pärjäämään, niin otetaan tämä 10-7. Tuolla lailla.